Sinikka aamun pariin. Mun nimi on Sinikka ja tänään me tehdään Sinikka kahvilan sponsoroimana Sinikka kaurapuuro. Mä olen ollut kaurapuurojen ystävä lapsesta lähtien. Toki mulla kaurapuuro ei ole vain se, että laitetaan voisimä siihen keskelle, vaan nykyään mulle kaurapuuro on kuin salaatti. Siellä on monia eri asioita, värejä ja mihin mä keskityn myöskin kaurapuuron lisäksi on myöskin juurikin ne tavat, joilla mä pystyn korostamaan ja tuomaan lisää ravinnearvoa tähän kaurapuuroon. Joten jos sinä haluat saada sun kaurapuuroon vähän jotain uutta, niin tuu seuraamaan sitä, kuinka me täällä Sinikkalassa tehdään yksi versio sinikkakaurapuurosta. Heti ensimmäisenä mä annostelen sen kaurapuuron suoraan kattilaan ja mä laitan tänne filtteröityä vettä, koska mä tykkään huudella nämä kaurahiutaleet ennen kuin mä laitan sen cashew-maidon tänne kaurahiutaleiden sekaan. Huuhtelun jälkeen mä laitan tänne about ruokalusikallisen tai 2 ruokalusikallista. Mulla ei ole mitään selkeää mittaa, koska mitä mä teen, mä vaan kaadan ja katson, että mikä näyttää hyvältä. Eli sen sijaan, että mä luotan liikaa, onko jokin ruokalusikallinen vai teelusikallinen, niin semmoinen intuitiivinen kokkaus on enemmän meitsin juttu. Ja seuraavaksi mä laitan tänne tämän maidon. Meidän suosikkimaito on tää Plenishin cashew-maito. Tässä on vain 3 ainesosaa, eli on lähdevesi, luomu cashew ja toi merisuola. Ja ylipäätänsä Plenishin tuotteet on luomua ja niissä on vain 3 ainesosaa. Heillä kyllä on jotain tämmöisiä parista versioita, johon on laitettu vähän lisäaineita, mutta itse tykkään käyttää juuri näitä, missä ei ole mitään ylimääräisyyksiä. Ja ennen kuin mä laitan tuohon kattilalle, niin mä pidän huolta siitä, että tää yhdistelmä kaurahiutaleita ja chia-siemeniä on kaikki sekoitettuna tämän maidon kanssa täällä. Ja laitan sen tuohon hellalle sellaiselle lämmölle, että se ei kuitenkaan poreile, vaan enemmänkin mukavasti lämpeää ja kypsyy. Ja sillä aikaa kun toi kaurapuuro tuossa lämpeää, niin mä voisin näyttää teille näitä muutamia juttuja, mitä mä tykkään sitten laittaa tähän kaurapuuroon, joilla se kokonaisuus sitten on hyvinkin palkitseva keholle. Eli yksi näistä on luomu cacao nips, eli tällaisia pieniä suklaanaperoita. Tää on tummaa suklaata, nää on takaisuklaahan on vegaanista. Tässä on magnesiumia ja sitten tässä on myöskin kuparia tai copper, eikö se ole kupari. Ja myöskin tässä on rautaa ja potassiumia ja näitä mä tykkään laittaa siihen päälle. Toinen, mitä mä tykkään laittaa päälle, on nämä Medjool dateit ja me ostetaan nämä luomuna. Ja mitä mä tykkään siis tehdä on se, että mä periaatteessa leikkaan niin siroksi, että 1 taateli riittää kokonaisuudessaan siihen lautaselle, että jokaisella lusikallisella sä saat sen yhden pienen taatelimäärän. Tää on sen verran makeaa, tää taateli varsinkin kun se on kypsää, niin joskus mä saatan laittaa 2, mutta yleensä 1 riittää todella pitkälle. Ei siltä, että me voisi laittaa enempää, mutta koska tähän kaurapuuroon tulee niin paljon muitakin juttuja, niin yleensä 1 taateli riittää. Mä sain älyttömän määrän hamppusiemeniä ja mulla on edelleenkin. Tässä on nyt viimeiset mitä mulla on. Eli nämä hamppusiemenet on kyllä siis vienyt pitkälle. Ei ole tarvinnut pitkään aikaa näitä ostaa mistään. Ja ylipäätänsäkin kaikki siemenet ja muut me katsotaan, että ne on luomua, koska valitettavasti tässä nykyyhteiskunnassa, missä ennen aikaa luomu oli se normaali ja moni assosioi luomun nykyään semmoiseksi luksustuotteeksi, niin mä kutsun sen normaalin takaisin omaan elämääni juuri niin, että jos on yksi asia,
mihin on aina tärkeää investoida, on se ruoka, koska se, miten se ruoka alkemisoituu sun kehossa, vaikuttaa kaikkeen. Ja ylipäätänsäkin tämä vesseli, tämä energiakeho, missä me koetaan tämä olemassaolo, on yksi tärkeimpiä asioita, joihin tulee investoida. Ja siihen investoiminen ja sen energian ylläpitäminen optimaalisesti tulee palkitsemaan sua hyvinkin pitkälle elämässä. Ja välillä on hyvä käydä sekoittelemassa tai kaurapuuroa, että se ei pala pohjaan. Niin sen takia mä tykkään tätä laittaa hyvinkin pienelle lämmölle, niin se enemmänkin hyvin hitaasti kypsyy versus se, että se palaa pohjaan. Seuraavaksi, mitä mä tykkään laittaa kaurapuuroon, on brasilian siemeniä tai brasilian pähkinät. Yleensä ylipäätänsäkin pähkinöissä, mitä tulisi suositella tänään, nyt kun tuli tällainen spontaaninen kutsu tehdä tää kaurapuuro. Yleensä jos mä tiedän, että mä haluan tehdä sen kaurapuuron, niin mä jo teen sen tämän jo päivä 2 ennen. Ja se on se, että mä laitan cashewpähkinöitä, brasilian pähkinöitä, saksan pähkinöitä veteen. Koska silloin kun on pehmeitä, niin ne tärkeät ainesosat, jotka on meidän keholle terveellisiä, imeytyy paljon voimakkaammin. Mutta silloin kun on vähän kuivia, niin silloin se ei ole yhtä tehokas. Mulla on täällä myöskin vaaleita ja tummia sesamisiemeniä. Tää on ihan sellainen, että kun mä tykkään laittaa näitä ihan makeaan ruokaan, suolaisen ruokaan, salaattiin, ihan kaikkeen, niin sen takia meillä on tällainen iso laari tätä. Ja se on ihan kiva, että täällä niinku miksaantuu nämä vaaleat ja tummat sesamin-siemenet. Toinen, mitä mä tykkään laittaa mun kaurapuuroon, on banaani. Ja joku voisi ajatella että toi on ihan tummunut banaani kertoo siitä, että se on valmis syötäväksi. Oikeastaan ne tummat pisteet kertoo, että se banaani on syötäväksi. Itse tykkään vielä tummemmasta, varsinkin silloin, kun kyseessä on kaurapuuron teko, koska se mussataan, onko se suomalainen sana mussataan, se murskataan haarukalla muutenkin mössöksi, niin mitä pehmeämpi ja makeampi, niin sehän antaa ilmassa sokeria ja makeutta tuohon kaurapuuroon ilman, että sinne tarvii lisätä mitään. Siis meillä kotona ei ole valkoista sokeria. Siis me ei käytetä keinotekoisia makeutusaineita kotona. Ylipäätänsäkin luonto on luonut meille siis todella monipuolisen karkkikaupan. En mä sano, että me ei karkkia syötäisi, mutta mitä tulee kaurapuuroon, se ajatuskin, että mä ripottelisin jotain valkoista sokeria kaiken sen makeuden päälle, mitä tässä on, niin se pilaisi sen kokonaisuuden. Mutta joo, tumma banaani on tosi hyvä, koska sä mussaat sen ja sitten sä sekoitat sen tänne suoraan tänne kattilaan. Voisin tätä laittaa ihan tosi pienen määrän vettä. Meillä on täällä tällainen pieni laari, jossa on hiili ja se hiili myöskin puhistaa sitä vettä, niin se on myöskin tällainen tapa, millä me saadaan mahdollisimman nopeasti puhdistettua vettä. Muita, mitä mä tykkään laittaa myöskin mun kaurapuuroon, on teelusikallinen makajauhetta. Ja sitten, varsinkin jos mä menen treenaamaan tai muuta, mutta ihan vaikka en treenaiskaankaan, niin on kiva lisätä lisäproteiinia kaurapuuroon. Niin silloin esimerkiksi meillä on täällä myöskin ihan tavan tämmöistä clean lean proteiinia samalta brändiltä. Mutta se mikä tässä on myöskin kiva on se, että tässä on esim. Muun muassa L-glutamiinia, mikä on hyvää suolistolle. Ja sitten kun mulla on keliakia, niin yksi tärkeimpiä asioita, mitä sen ohella on oppinut, on se, että suolisto on meidän toinen tällainen hyvin älykäs paikka, jossa myöskin valitettavasti monet sairaudet voi alkaa. Ja ylipäätänsä kun tulee sairauksiin, niin tässä kannattaa pitää hyvin suvereeninen mieli, eikä ikinä ottaa omaan terveyteen liittyviä ohjeistuksia varsinkaan niiltä tahoilta, jotka taloudellisesti, rahallisesti hyötyvät siitä, että sä olet epätasapainossa. Koska terve ihminen, niin sillä ei voida tehdä rahaa. Joten kannattaa olla hyvinkin tietoinen siitä, että keneltä ottaa ohjeistuksia. Et loppujen lopuksi se, kuka on susta vastuussa, olet sinä itse.
Seuraavaksi täällä on muitakin siemeniä, on auringonkukan siemenet ja sitten on mitkä nämä on nämä pumpkin seeds, kurpitsan siemenet. Ja mä oon kuullut, että on myöskin tällainen, että pystyy kierrättämään näitä siemeniä, että oliko se näin, että pumpkin seeds ja flax seed yhdessä. Ja sitten että siellä oli 4 eri siementä, mutta 2 yhdessä ja sitä toista 2 sitten toisella puolella sitä kiertoa. Et meillä naisilla kun on se 4 vuoden aikaa 1 kuukauden sisällä, mikä on tosi siisti, että miten erilaisia me ollaan miehistä, niin kun, ei vaan kehollisesti, mutta energisesti. Et meidän tarkoitus ei ole grindaa ja olla kuin miehet, että meillä on se aika siinä kuukaudessa, milloin me mennään vähän niin kuin semmoiseen talviuneen. Mennään sellaiseen, missä meidän täytyy hidastaa, missä meidän täytyy kutsua itsemme sellaiseen pysähtymiseen, koska ylipäätänsäkin me feminiininä ollaan, mitä mä katson meidän kollektiivia, niin me ollaan unohdettu, että se, että me olemme erilaisia miehistä, on myöskin meidän taikavoima. Ja se on myöskin se meidän magneettisuus, mikä kasvaa levon ja pysähtymisen myötä. Sä pystyt paljon enemmän vetämään puoleesi asioita, mitä vähemmän sä teet, kun sä ymmärrät, että sä oot moninkertaistaja. Me moninkertaistetaan ilman, että meidän tarvitsee uurastaa, meidän tarvitsee tuolla painaa itsemme loppuun. Ja sen takia on hyvin tärkeää, varsinkin niin kuin naisena, niin mitä tulee parisuhteeseenkin, että siinä rinnalla on sellainen maskuliininen mies, joka pystyy juurikin kantamaan ja antamaan juuri sulle juuri sen, koska hän saa sitä myöskin maskuliinina paljon takaisin, että hänen naisensa saa levätä, hänen naisensa saa ottaa näitä hetkiä, milloin hänen kehonsa kutsuu hänet tähän pysähtymiseen ja lepoon. Mutta joo, se nyt tuli tämmöisenä vähän niin kuin väliajatuksena, se nyt halusi tulla läpi, niin se nyt täytyi tässä sanoa, koska loppujen lopuksi me tehdään tässä kaurapuuroa. Mutta välillä, jos jokin asia haluaa tulla läpi, niin mä annan sen tulla ilman, että mä tuomitsen sitä. Seuraavaksi täällä on myöskin ihan perus, mitä nämä on nämä walnuts, half walnuts. Ja mä tykkään laittaa kaikki nämä meidän noi pähkinät ja muut tällaisiin käytettyihin rasioihin. Tässä on ollut tällainen sauerkraut. Niin mä tykkään siis laittaa kaikki, koska silloin mä niin pystyn ne näkemään suoraan tuolla kuivakaapissa, että mitä meillä on jäljellä. Ylipäätänsäkin siis mä en tykkää pitää asioita muovipussissa tai muovissa. Tästä mun on paljon helpompi annostella, täyttää ja muuta. Eli tää on niinku sellainen tapa, jota mä tykkään ylläpitää mun kuivakaapissa ilman, että näihin tarvii kirjoittaa, että mikä tää on. Kyllä mä niinku tästä niinku silmien kautta näen, että mikä tuote on kyseessä, että mun ei tarvitse lähteä repimään näitä ja tehdä tästä mun kuivakaapista mitään liian semmoista, mikä se on se Khloe Kardashianin kuivakaappi, mikä oli, kun sä kävelet sinne, niin se näytti joltain hyvinkin bougielta, New Yorkin kaltaiselta ruokakaupalta, missä kaikki on niinku sommiteltu niinku niin täydellisesti. Ja again, kids stuff is normally from the last 2, so they can niinku niin täydellisesti, ja siinä epätäydellisyydessä on juurikin se sellainen tietynlainen kauneus, ja ylipäätänsä on hyvä aivoille muistuttaa itseään, että mitä asiat on. Et jos et tiedä mikä pähkinä tää on, niin walnut. Eikö se ole saksan pähkinä? Niin, eikö se ole saksan pähkinä? Walnut. Tiedätkö, kun on asunut ulkomailla jonkun aikaa, niin mä huomaan, että joskus mä muistan sen enkunkielisen sanan, ja sitten kun mä otan etsiä sen suomen kielellä, mä oon silleen, Varmasti semmoinen asia, että once you're in, there's never going to like be the way back. Seuraavaksi täällä on myöskin, se on jäänyt pohjalle, kookoshiutaleita. Mun täytyy varmaan jollain lusikalla vähän grindaa tuolta pohjalta. Mutta näitä enemmänkin siihen päälle mä sirottelen. Kaurapuuron voi tehdä niin monella eri tavalla. Mutta yksi, mistä mä en tule koskaan luopumaan, on kiivit. Tää on ihana puuron päällä. Se antaa niin ihanaa väriä siihen kokonaisuudessaan tää kiivi. Ja sitten toinen, varsinkin nyt kun tää mun kaurapuuro täällä on jo sen verran valmis. Mä otan ihan pikkasen vielä vettä tonne pohjalle, että se ei paksuudu tonne pohjalle. Eli se pysyy edelleen tämmöisenä joustavana.
niin yksi mitä mä tykkään laittaa sinne on kurkumaa ja sitten ihan pikkasen mustapippuria, koska se mustapippuri aktivoi tämän kurkuman tehon, oliko joku 4000 kertaa. Mut, siis tää on tää Waitrose paketti, mutta tää kurkuma, niin mulla on täällä sellainen pussi, mistä mä aina otan lisää tätä. Et kurkumassakin on eroja, että mitä kurkumaa sä käytät, mutta mä tykkään siis vaan tehdä niin, että mä otan tosta pussista ja kaaran sitten tänne. Sitten ne on täällä meidän pienessä, mikä nyt tää on tällainen hylly, mikä täältä vedetään auki, niin tuolla on kaikki nämä meidän mausteet ja muut valmiiksi käytettävissä. Ja toinen mitä mä käytän, niin tää on ehkä semmonen, mitä moni ei välttämättä tiedäkään, niin kaneli. Niin kanelissa suosittelen, että ottakaa sellainen versio, missä lukee toi Ceylon. Tästä voi ottaa selvää, mä voin tähän kirjoittaa pienen semmosen niin infon, että minkä takia tää Ceylon kaneli on paljon parempi kuin tavallinen kaneli. Mutta silloin kun mä otin tästä selvää, niin mulla saman tien mä laitoin vanhan kanelin roskiin ja mä korvasin sen tällä. Mutta tää on myöskin sellainen, mitä mä tykkään laittaa mun puuroon. Sitten totta kai mustapippuria. Mut ihan just siinä tää mustapippuri, se maistaa sitä mustapippuria siellä kaurapuurossa, koska siellä tulee olemaan kaikkea muuta kuin mustapippuria. Ja sitten toinen, mitä mä tykkään laittaa sinne kaurapuuroon myös, on jonkin sortin jogurtti. Sitten tässä on tällainen Nashin proteiinijogurtti, missä on vadelmaa. Ja näissä on myöskin just suolistolle hyviä ainesosia. Sitten tuolla on ihan tavallinenkin kookosjogurtti. Ja sitten on myöskin tällainen Kerif kookosjogurtti, mikä on vielä parempi suolistolle. Eli vielä joku tällainen jogurtti siihen vierelle, koska se on sellainen mukava kombinaatio. Että on kuuma puuro ja sitten on sellainen vähän viileämpi siinä vieressä. Hyvä kombinaatio. Mut nyt mä näytän teille, että miltä tää kaurapuuro näyttää, kun mä oon laittanut kaikki siihen päälle ja se on valmis syötäväksi.